Hyvää päivää tätä liikkeeltä. Ja nyt minä teen tähän alakkoon nyt 100 lahjakortin arvonna. Täällä on taas lappuja. Kaksi, kaksi, nolla, kaksi. Numero. Sitten minä tietä katon. Katon sen numeron. Elikkä semmonen nimi kuin Antti Väisänen. Niin Antti Väisänen niin ottaa yhteyttä, niin saa eron lahjakortti lähtöä verkkokauppa. Ja sitten katsotaankin semmonen homma, että katsotaan nuo... Käyn vaan tuossa kahtomassa vähän noita uusia tarjouksia, mitä laitetaan tulemaan nyt. Ensimmäisenä ainakin semmonen luvassa, että semmonen homma luvassa, että kaikkiin tilaksi niin huomisaamu asti niin ilmaiset toimituskulut, ettei ole mitään rajoituksia. Paljonlaiko tilalla, niin kaikki on ilmaiset toimituskulut. Ja tuota, perhopuolelta katsotaan ensimmäisenä, niin eli kaikki perhotarvikkeet, jotka on luupin. Eli luupin siimat, luupin perhosiimat, luupin vavaat ja kaikki luupin tuotteet, niin ne lähtee -40–-50%. Ja sieltä katsotaan verkosta kahtoo niitä luupin tuotteita, niin se on kaikissa -40–-50%. Ihan kaikki perhovehkeet. Siimosta lähti. Että me karsittaan tuota luuppia pois tästä perhon puolelta, niin ne lähtee nyt semmoisilla alennuspinnoilla. Ja sitten oli näitä sähköperämoottoreita, oli -20%. Eli ainakin -20%. Ja näissä näkyy vielä, niin näissä on tuo akunvarras näkyy. Tieltä, että ei tarvii tuota miettiä, että paljonko sillä akkujäljellä, vaan näissä näkyy näissä malleissa niin akunvarraksen tuolta. Ja semmosia alennuksia nyt on, eli perämoottorit, luupin perhotarvikkeet ja ilmaiset toimituskulut kaikki, että siinä on settiä. Ja sittenhän on Blackstone, niin 2 000 sinäkin löytyy tää Blackstonen kello nyt. Mullakin on, mulla on 1 000 ja 2 000 ja 3 000 itsellä, että siinä on hyvä ja kestävä kela, että 2 000 löytyy. Katsotaan vielä, että minä vilkas, että oliko meillä sitä 3 000 tullut nyt, että sehän on kysytty, ollut varsinkin se 3 000 ja 5 sentin saadaan, että on tosiaan kansa sieltä, mutta minä elikkä siitä löytyy 3 000 Blackstonea kanssa. Ja sehän on Blackstonen kerran 5 vuoden takkulla. Takkulla, että hyvä ja laadukas kela. Mutta semmoisella tarjouksella jatketaan huomenna aamuun asti. Mutta luupi perhokamat tosiaan, niin ne on koko ajan sillä 450 pinnan alennuksella. Ja, ja ne ilmaiset toimituskulut, niin ne saapi koodilla pottukoira niin kuin ennen. Mutta näillä jatketaan ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.